On, mutta joo. Muuten niin aika ok. Joo. Sillä, että... joo. Joo, mekin eilen yritettiin ajaa ympäri. Sitten me löydettiin itsemme tuota. Me kuviteltiin, että näytti kartat sieltä, että sä saat ajaa niin tosta ympäri tosta alhaalta. Joo. Ja se olikin käveltiä. Ai jaa. No se se varmaan, onko se meidän majoituspaikan kaveri sanoi, että se on jotenkin suljettu. Joo, niin sanoikin. Just kevyelle liikenteelle joltain osin. Joo, en mä tiedä, mitenkään suljettu. Kyllä, sinne painettiin auton kanssa.